on varmaan joo. Tähän on vielä niin kauan kuin esittelyä on tehty. Okei. Okay. Sitten. Hyvää alkuiltaa kaikille. Ja ennen kuin aloitetaan tätä valtuuston varsinaista kokousta, niin tänne oli toivottu istumajärjestystä ensinnäkin, että laitettaisiin. Nyt me on laitettu se vielä vähän koronaohjeita noudattaen, että joka toinen väli on tyhjä. Ja nyt jos on hyvä tuuri käy, niin ensi kuussahan meillä sitten on mahdollisuus jo tiivistääkin, mutta ollaan nyt tällä tavalla. Ja pankaa nyt vähän niin kuin omaan muistiin, että tuo numero, että missä kohti istutte, niin muistatte seuraavan kerran suurin piirtein tulla samalle kohti. Me korjataan tuo kartta oikeinpäin olevaksi. Tuo on nyt vähän niin kuin peilikuva, niin me seuraavan kertaan sen vielä muokataan uuteen uskoon. Ja sitten toinen asia, mikä oli, että toivottiin vähän esittäytymistä, kun täällä on uusia ja vähän vanhempiakin valtuutettuja, niin suoritetaan se tässä alussa. Ja ajatus oli sillä tavalla, että valtuuston ryhmittäin tullaan tähän eteen ja kerrotaan, kuka on. Ja sitten jos haluaa kertoa jotain muuta, että onko ensimmäistä kautta vai 10. kautta valtuustossa, niin sekin sopii. Ja sen jälkeen varsinaiseen kokoukseen päästään käsiksi. Ja aloitetaan näistä virkahenkilöistä, että olkaapa hyvät. Tämä senkin takia, että ei tarvitse kenenkään pyöriä siellä omalla penkillä ja sitten kuvauksellisesti tämä on paljon parempi näin päin tehdä. No niin, tervehdys kaikille. Minä olen Nykäsen Jari, tekninen johtaja tässä toista vuotta ollut ja aika on mennyt aika nopeasti. Perusturvajohtaja Paula Tiihonen ja vastaan Pieksämäen kaupungin sosiaali- ja terveyspalveluista ja on ollut täällä Pieksämäellä aika tarkalleen 2 vuotta töissä. Ja Mireella Pakarinen, talousjohtaja. Olen ollut vähän pidempään tässä töissä, mutta monissa eri paikoissa, että aloittanut tuolta sivistystoimen puolelta ja nyt on täällä sitten konsernihallinnossa ja taloutta. Päivi Majoinen, kulttuuri- ja vapaa-aikajohtaja Pieksämäen kaupungilla vuodesta 2008 saakka, eli aika monta vuotta ensin rehtoriksi ja siitä sitten toimenkuva on pikkuhiljaa laajentunut. Markus Westerinen ja Pieksämäen kaupungin elinkeinojohtaja, reilut 8 vuotta nykyisessä tehtävässä. Ulla Nykänen, kaupunginjohtaja, näissä julkishallinnon esimies- ja johtamistehtävissä tuolta 80-luvulta lähtien. Jukka Keituri, opetusjohtaja, nimitys 1.1.2021. Ja minä olen Anu Pöyhönen, toimistopalvelupäällikkönä Pieksämäen kaupungilla 6 vuotta Virtasalmen kunnasta lähtenyt ja toimin valtuuston sihteerinä. Kiitoksia. Sitten keskusta, olkaa hyvä. No niin, minä varmaan nyt aloitan. Minä olen Sinikka Riipinen ja 3. kausi valtuustossa viime kaudella hallituksessa myös ja sitten nyt tällä kertaa tuolla tarkastuslautakunnassa. Ja minä olen Moilasen Soili ja kaupunginhallituksen puheenjohtaja ja aloittanut 30 vuotta sitten tämän poliittisen uraani, eli sieltä Jäppilän kunnasta ja Pieksänmaalta ja sitten nyt täällä Pieksämäellä. Suhosen Leena tällä hetkellä varavaltuutettuna tämän kauden ja aloitettu Soilin kanssa yhtä aikaa Jäppilässä tässä sitä ollaan. Kaija Viljakainen ja minun poliittinen ura on alkanut tuolta Pieksämäen maalaiskunnan puolelta ja jatkunut Pieksämaa ja nyt kaupunkia ehkä semmoinen 30 vuotta. Väisässä Anne-Mari 1. kautta ja kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunnassa. Ja Timo-Juhani Liukkonen. 1. kautta
kuntapolitiikassa mukana ja teknisen lautakunnan puheenjohtaja. Ja Tenhosen Tuula, valtuustossa ja hallituksen jäsen. Ja sitten Pieksämaan ajoista asti ollut täällä kuntapolitiikassa pyörimässä. Lappi Petri Virtasalmelta, ensimmäistä kierrosta ja myös hallituksen jäsen. Arto Sepponen, toista kautta valtuustossa. Matti Kauhanen, maanviljelijä Jäppilästä. Maata on viljellyt vuodesta 1983 lähtien ja yritän ryhmäjohtajana pitää tämän porukan kurissa. Risto Åkerström, valtuustossa vuodesta 2009 ja nyt olen myöskin tarkastuslautakunnan varapuheenjohtaja. Kiitoksia. Sitten voitaisiin ottaa se meidän ryhmä, eli SDP:n porukka. Joo, Huupposen Erkki ja neljäs kausi lähtee mulla käyntiin ja olin tuolla välillä 2 vuotta hallituksen puheenjohtajana ja nyt sitten tämän kauan alusta niin valtuuston puheenjohtaja. Joo, ja Sopasen Heikki ja ensimmäinen kausi valtuustossa. Mä oon Ruotsalaisen Rita, ensimmäistä kautta valtuustossa ja tarkastuslautakunnan puheenjohtaja. Liisa Ruokoselkä tuolta pohjoisesta Pieksusta, eli Nenonpellosta, olen ollut mukana maalaiskunnassa Pieksänmaassa ja nyt täällä kaupungilla, tällä hetkellä vapaa-aikalautakunnassa. Kati Romo, toista kautta valtuustossa mukana, perusturvalautakunnan puheenjohtaja ja teknisen lautakunnan jäsen. Sakari Ojala, viime vuoden valtuuston puheenjohtaja, nyt hallituksen varapuheenjohtaja ja noin 30 vuotta näistä talakoissa. Tuula Kuronen, 4. kausi valtuustossa ja kaupunginhallituksessa on nyt alkamassa. Tosin olin 3 kautta pois tuossa välissä, että nyt olen taas uutena mukana. Joo, kiitoksia. Sitten olisi kokoomuksen vuoro. Lassi Väisänen, aloittelija. Ja Sirkan Saara ja ensimmäistä kautta varavaltuutettuna ja olen mukana myös kaupunginhallituksessa. No niin, Valtarin Pekka Venetmäestä, ensimmäisen kauden valtuutettu. Viime kaudella olin opetuslautakunnassa varapuheenjohtaja ja nyt sitten opetuslautakunnan puheenjohtajana. Joo, ja Heikki Skyttä nyt 4. kautta luluottamustoimissa täällä ja 3. kautta varsinaisena valtuutettuna ja valtuuston ensimmäinen varapuheenjohtaja ja kokoomuksen valtuustoryhmän varapuheenjohtaja. Anna-Maria Kovanen, 1. kautta valtuutettuna. Viime kauden olin vapaa-aikalautakunnan jäsenenä ja olen kokoomuksen valtuustoryhmän puheenjohtaja. Kontroaki ja 1. kautta ja olen myös kaupunginhallituksessa. Kiiveri Ville, 1. kertaa mukana ja teknisen lautakunnan varapuheenjohtaja. Ari Hänninen ja 2. kauden valtuutettu ja viime kaudella olin perusturvalautakunnan puheenjohtajana muun muassa ja tällä kaudella nyt on sitten Essoten valtuuston puheenjohtajuus pestinä, eli uusia näköalapaikkoja taas tarjolla. Kiitoksia. Sitten tämä taisi olla perussuomalaisten vuoro. Ja sovitaanko, että Päivi tulet sieltä mukaan, niin otetaan rivi kerrallaan sitten tämä Kovasen Päivi tarkoitin. Täällä on 2 Päiviä. Niin. No onhan niitä tietenkin useampikin, sori vaan.
Kari Hintikka Jäppilästä Tihusniemeltä, ensimmäisen kauden valtuutettu ja valtuuston toinen varapuheenjohtaja. Kimmosen Jehki, ensimmäistä kautta valtuustossa, myös perusturvalautakunnan jäsen, kaupunginhallituksen, opetuslautakunnan ja teknisen lautakunnan varajäsen. Yrjäläisen Veli-Pekka ja kolmatta kautta valtuustossa ja hallituksen jäsen. Susanna Vauhkonen Virtasalmelta ja ensimmäistä kautta näissä pesteissä kaupungin hallituksessa ja edellisellä kaudella olin osittaisen kauden opetuslautakunnassa. Mä oon Päivi Kovanen ja edustan kristillisdemokraatteja ja olen perusturvalautakunnassa ja myös hallituksen varajäsen. Kiitoksia. Sitten olisi Vihreät ja Vasemmistoliitto. Inka Luostarinen, toista kautta varavaltuutettuna. Tiia Leikas-Tikkanen, toista kautta valtuustossa ja varsinaisista valtuutetuista toista kautta myös nuorimmaisin. Majamäen Mika, toinen kausi valtuustossa ja tällä kaudella kulttuuri- ja vapaa-aikalautakunnan puheenjohtaja. Päivi Koukonen, viime kaudella olin puolet kaudesta eli noin pari vuotta valtuustossa ja hallituksessa ja nyt samoissa pesteissä tänä kautena. Risto Mykkänen, Vasemmistoliitto, kolmatta kautta valtuutettuna ja hiukset harmaantuu kovaa tahtia. Se on kyllä huomattu me muutkin, että hiukset harmaantuu. Sitten meidän kuvaaja täällä vielä on paikalla, joka striimaa tuonne näitä valtuuston kokouksia, niin annetaanpas hänellekin mikki. Joo, minä olen Jyrki Hellström ja hoidan tämän videostriimauskuvion. Kiitoksia. Ja tekniikassa on Teemu. Valtuuston kokous alkaa heti kun saan esityslistan näkyville. Kokouksen järjestäytyminen. Tästähän on ollut viralliset ilmoitukset ihan niin kuin ohjesäännöt sanoo. Onko tähän mitään huomautettavaa? Ellei ole, hyväksytään. Kokouksen laillisuus ja päätösvaltaisuus suoritetaan nimeen huuto. Olepa hyvä, Anu. Kiitos. Hintikka Kari. Paikalla. Huupponen Erkki. Paikalla. Hänninen Ari. Paikalla. Kauhanen Matti. Kiiveri Ville, paikalla. Kimonen Jehki, paikalla. Kontro Aki, paikalla. Koukonen Päivi, paikalla. Kovanen Anna-Maria, paikalla. Kovanen Päivi, paikalla. Kuronen Tuula, paikalla. Lappi Petri, paikalla. Laukkanen Teemu on poissa ja hänen tilalla Luostarinen Inka, Leikas-Tikkanen Tiia, Liukkonen Timo Juhani, Majamäki Mika, Moilanen Soili, Mykkänen Risto, Myyryläinen Veli-Pekka, Nyrhinen Anne-Mari on poissa ja hänen tilallaan Suhonen Leena. Okkeström Risto, olen. Ojala Sakari, paikalla. Riipinen Sinikka, olen. Romo Kati, paikalla. Ruokoselkä Liisa, olen. Ruotsalainen Rita, paikalla. Sepponen Arto, paikalla. Skyttä Heikki, paikalla. Sopanen Heikki, paikalla. Tenhunen Tuula, Valtari Pekka,
Vauhkonen Susanna, Viljakainen Kaija, Väisänen Anne-Mari, Väisänen Lassi ja Piston edustajia, onko Manneliin Anni, eikä Kohvakka Oskari. Virkamiehistä paikalla Nykänen Ulla, Pakarinen Mirella, Tiihonen Paula, Nykänen Jari, Keituri Jukka, Majoinen Päivi, Westernen Markus. Paikalla 35 jäsentä tai valtuutettua, heistä 33 varsinaista ja 2 varajäsentä. Kokous todettu lailliseksi ja päätösvaltaiseksi. Todetaan tässä vaiheessa. Valtuustoaloitteita ilmeisesti oli jonkun verran siellä, että nyt sitten tuolta on keskustalta saanutkin ja SDP:ltä ja sitten olko vielä, niin otetaan ne sitten kokouksen päätteeksi. Sitten muutama muu tiedotusasia tuossa ennen kuin mennään eteenpäin ja ennen kuin minä unohan, niin tuolla on tuota, niin kuin näette, tuolla esityslavan nurkassa on Suomen Mielenterveysliiton ry:n mielivuosijulkaisu, kuntatyönantajan lehti 4/2021 ja Etelä-Savon luusto yhdistys ry:n luustotiedote, minkä on Sirkka Nuutinen laatinut, että sitten voitte siitä ottaa jokainen, kun lähette pois, niin lukemista mukaan. Sitten mennään pykälään 78. Pöytäkirjan tarkastajien valinta. Tarkastusvuorossa ovat valtuutetut Matti Kauhanen, Ville Kiiveri. Asia keskusteluun. Edellä mainitut henkilöt on valittu pöytäkirjan tarkastajiksi. Valitaan. Kaupungin hallitusten ja valtuuston kokousajat ja paikat loppuvuonna 2021. Asia keskusteluun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty esitys muodossa. Hyväksytään. Sitten on kaupunginhallituksen toimikaudesta päättäminen, pykälä 80. Tämä jäi siinä meidän ensimmäisessä valtuuston kokouksessa huomaamatta. Siellä oli ihan erillinen kohta tälle ja tämä täytyy nyt ratkaista tämä asia tässä kokouksessa. Veli-Pekka Myyriläinen, ole hyvä. Esitetty 2 vuotta, eli 1.8.21 ja 35.2023. Onko muita ehdotuksia? Ellei, keskustelu päättyy. Valtuuston päätöksellä hallituksen toimikausi on äsken mainitsemani aika. Hyväksytään, hyväksyttyy. Pykälä 81, Tähinniemen rantakaava-alueen asemakaavan muutos. Aki Kontro. Selvä, eli Aki Kontro jäävää. Ilmeisesti on jotenkin näihin tontteihin liittyvä tämä sinun jääviytesi. Asia selvä. Eli Saara Sirkka on hänen tilallaan tämän pykälän käsittelyn ajan. Asia keskusteluun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty esitetyssä muodossa. Hyväksytään. Pykälä 82, ranta-asemakaavan muuttaminen Koukkulahden ranta-asemakaava-alueella. Ja asia keskusteluun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty. Hyväksytään. Edustajien valinta Etelä-Savon pelastuslautakuntaan. Ja tämä on vain toteamispykälä, koska tässähän kävi niin, että me valittiin henkilöt sinne jo
ajat päivät sitten sinne pelastuslautakunnan jäseniksi ehdotukset, ja tämä menikin sitten suoraan piirin ehdotuksena maakuntahallituksen, ja maakuntahallitus valitti nämä henkilöt, että tämä on niin kuin vaan, eikö? No kyllä sieltä meille tuli tieto, että valittu on nämä henkilöt kuitenkin. Okei. Okei, asia sitten selvä. Hyvä, kun korjasitte tämän minun erheeni. Tämä asia keskusteluun. Keskustelu päättyy. Hyväksytty ja todetaan, että henkilöt on sinne valittu esitysmuodossa. 84. Osallistuminen Itärata Oy-hankeyhtiön omistamiseen ja rahoittamiseen. Ja tämä asia keskusteluun. Matti Kauhanen. Arvoisa puheenjohtaja, minulle paine osallistumisen puolesta tulee tulevaisuudesta. Ei hinnasta eikä siitä, etteikö koko hanke mahdollisesti toteudu. Jos palloa ei potkasta pilkulta, ei sille anneta edes mahdollisuutta mennä maaliin tai maalin ohi. Ollaanko mukana suunnittelemassa ja osallistumassa vai odotetaanko, kun muut mahdollisesti päättävät meidän puolesta ja sitten koitetaan kysellä, jos iljetään, että mitä te olette päättäneet. Pääkaupunkiseutu on suunnittelemassa niin sanottuja ruuhkamaksuja. Ei tulevaisuuden kuva ole se, että ajellaan autolla Mäntsälään ja mennään siitä junalla Helsinkiin lentoasemalle ja niin edelleen, vaan se, että henkilö- ja tavaraliikenne toimii raiteilla perille saakka. Mahdollisesti tunnelia pitkin Tallinnaan ja Keski-Eurooppaan asti. Keskustelussa ollaan liikaa keskitytty vain siihen, miten paljon matka-aika lyhenee tulevaisuudessa. Mutta on myös mietittävä, miten paljon se pitenee, jos raideliikennettä ei kehitetä. Raideliikenteen sujuminen tulevaisuudessa on kaikkien etu, varsinkin ympäristön. Vetoapu. Varkaus on tehnyt päätöksen osallistua 1,5 miljoonalla eurolla. Lähes samalla summalla, mikä meidän osuus on. Varkaus katsoo, että heille konepajateollisuus on edelleen tärkeää. Osallistutaan Keski-Savon ja koko Itä-Suomen kehittämiseen. Tämä hanke on ainoa tällä hetkellä, muita ei ole. Ja meidänkin osuus jakautuu useammalle vuodelle. Yksittäistä yritystä emme voi tukea. Yrittäjät, kauppakamari ja elinkeinoelämä on ilmaissut voimakkaasti tukensa Itärata-yhtiöön osallistumiselle. Tulevassa maakuntahallituksessa on kaksi edustajaa Pieksämäeltä. On vaikea kuvitella, miten heidän työ helpottuisi tulevia maakunnallisia kehittämishankkeita suunniteltaessa ja sieltä vetoapua pyydettäessä Pieksämäelle, jos olemme se kaupunki, joka homman kaataa. Sitä vetoapua ei silloin tule. Tämä olisi väestökehityksen kannalta myös panostus tulevaisuuteen. Ja tähän mennessä ensimmäinen konkreettinen toimi valtuustolta. Kuten alussa sanoin, paine puolesta tulee tulevaisuudesta. En halua kertoa meidän kaupungin nykyisille ja tuleville nuorille, että ei meitä kiinnosta pätkän vertaa, minkälaiset yhteydet täältä on maailmalle, kun lähdette hakemaan oppia, kokemusta ja etenkin kulttuuria tänne Pieksämäelle. Jos täältä on sujuvaa lähteä, on myös sujuvaa palata. Arvoisa puheenjohtaja, keskustan valtuustoryhmän enemmistö on Itärata-osakeyhtiön osallistumisen kannalla. Kiitoksia. Sitten oli seuraava puheenvuoro Tuula Kuronen. Arvoisa puheenjohtaja,
Miltä Pieksämäki nyt näyttäisi, jos Savon rataa ei olisi 1800-luvun lopulla päätetty tehdä kaupunkimme kautta? Itärata merkitsee koko Itä-Suomen ja Etelä-Savon elinvoimaa. Se palvelee seudun elinkeinoelämän tarpeita ja on tärkeä kaikille, joilla on täällä puolustettavaa, kuten työpaikat, koulutusyksiköt, yritystoimintaa tai muita omaisuusarvoja. Myös kaupungin maine voidaan menettää, siis sitä huonontaa sijoituspaikkaa etsivien silmissä ja kuntien yhteistyökumppanina. Kun isoja asioita suunnitellaan, tulevaisuutta pitää katsoa myös pitkälle, 50-100 vuoden päähän, ekologisetkin perusteet muistaen. Ihmisten päätökset tekevät tulevaisuuden. SDP:n valtuustoryhmä kannattaa osallistumista Itärata Oy-hankeyhtiön omistamiseen ja rahoittamiseen. Kiitoksia. Seuraavana Jehki Kimonen. Arvoisa puheenjohtaja ja arvoisat valtuutetut, minkä takia Itärata-hankkeen osakassopimuksessa sanotaan, että ei rakentaminen voi toteutua vain Suomen valtion tai sen määräysvallassa olevien yhteisöjen varoilla? Tähän en ole löytänyt kunnollista perustetta, muuta kuin sen, että Suomi on syytänyt holtittomasti varojaan turhuksiin ja on täten varaton ja velkakierteessä. Kuntien osuudeksi valtio edellyttää pelkästään arvioituihin suunnittelukustannuksiin 38,77 miljoonaa euroa, joka on noin 49% suunnittelun kustannuksista. Pieksämäen osuus tästä olisi se 1,7 miljoonaa euroa 9 vuoden jaksolle, ja sekin olisi riippuvainen siitä, miten nopeasti hankkeen suunnittelu etenee. Toki EU-mahdollinen tuki pienentäisi kuntien rahoitusosuuksia, mutta vain jos suunnitellut arvioidut kustannukset eivät nouse. Esityksessä myös vedotaan kuntalain 1 pykälän tarkoitussäännökseen sillä perusteella, että tällä olisi selkeä yhteys elinvoiman edistämisessä ja asukkaiden hyvinvoinnissa. Ikään kuin velvoitetaan kunnat tahdostaan riippumatta lähteä mukaan hankkeeseen. Tähän pykälään vetoamisen koen olevan kiristystä näin epävarman ja pitkäkestoisen hankkeen kohdalla, varsinkin suhteessa siitä saamaamme mahdolliseen minimaaliseen hyötyyn tässä muuttotappiokunnassa. On myöskin turhaa verota ilmastonmuutoksen torjumiseen, niin kuin esityslistassa mainitaan, yhtenä kohtana, sillä tämä projekti ei todellakaan ole mikään pikkujuttu toteuttaa. Miten paljon liikennettä raiteilla pitäisi olla ja miten kauan, jotta tämä hiilirailo olisi kiritty umpeen? Lyhentämällä vain muutamilla minuuteilla junamatkaosuuksia suhteessa koko hankkeen aiheuttamiin päästöihin. Mitä Pieksämäki tästä hankkeesta hyötyisi? Ei juuri mitään, ja nekin vähäiset hyödyt olisivat erittäin kalliita, kuten Ilkka Seppä kirjoitti tämän päivän Pieksämäen lehdessä. Lainaus alkaa. Savon radan hankkeen vaikutus on käytännössä Savonrannan hankkeelle vaikutus on käytännössä vähäinen, Pieksämäelle olematon, paitsi rahallisesti. Kun hanketta perustellaan matka-ajan 10-15 minuutin nopeutuksella, matkaa maksaa 1 minuutti pieksämäkeläisille yli 100 000 euroa. Eikä välttämättä sekään riitä. Piikki jää osakkuuden myötä auki. Lainaus päättyy.
Tämä hanke toteutuessaan ei toisi Pieksämäelle myöskään asukkaita tai työntekijöitä, sillä kaikki hyöty keskittyy vain Helsinki-Porvoo-sektorille. Sinne ihmiset matkustavat ja muuttavat töiden perässä, ei Pieksämäelle. Pieksämäki tuntuu ottavan mallia Suomen hallituksesta, sillä se luulee, että rahaa voi ammentaa pohjattomasta padasta miljoonatolkulla epävarmoihin hankkeisiin, jotka eivät anna takeita sen toteutumisesta tai merkittävistä hyödyistä. Esimerkiksi iglukoulun suunnittelu, joka nielaisi noin 1 000 000 euroa kaupunkimme veronmaksajien rahoja. Onko kaupunginvaltuusto oppinut tästä mitään? Voisimme kohdata rahat välttämättömien tarpeiden paikkaamiseen. Tästä esimerkkinä hoitajapula. Palvelukoti Kerttulan toteutunut henkilöstömitoitus 3.–23.5.2021 oli 0,42, kun laki edellyttää, että jokaista asiakasta kohden on vähintään 0,55 välitöntä hoitotyötä tekevää henkilöä vanhusten ympärivuorokautisessa hoivassa. Vuodenvaihteen jälkeen hoitajamitoitusta nostetaan. Jos jo nyt on haastetta saada hoitajamitoitus täyttymään, miten se onnistuu ensi vuonna tai huhtikuussa 2023, kun hoitajamitoitusta nostetaan jälleen kaavailtuun 0,7. Jos kaupunki ei ole kykenevä pitämään huolta edes sen omien peruspalveluiden riittävyydestä, miten sillä on varaa lähteä tekemään kalliita investointeja? 1,7 miljoonaa on iso raha. Se vastaa esimerkiksi noin 6 lähihoitajan yhteen laskettua palkkaa kunnallisella sektorilla koko tuon 9 vuoden aikana. Käytetään tämä raha esimerkiksi nostamaan hoitotyötä tekevien palkkoja, sillä he, jos ketkä, ovat sen ansainneet. Nyt on aika kiristää kukkaron nyörit ja kohdentaa veronmaksajien rahat peruspalveluiden ylläpitämiseen ja parantamiseen sekä niihin hankintoihin, joista oikeasti on välitöntä hyötyä kaupunkimme hyväksi. Houkuttelevuus palveluiden, työn, opiskelun ja vapaa-ajan ääreen tulisi olla Pieksämäen teema, ja siihen tulisi panostaa, jotta muuttotappio ja alhainen työllisyysaste kääntyisi nousujohdanteeseen suuntaan. Toimiko tämä puhe myös viestinä Suomen valtiolle? Seison vakaasti, kuten myös Pieksämäen muut perussuomalaiset, tämän mielipiteen takana, ei itärata-hankkeelle. Kiitoksia. Pyrkikään noita puheenvuoroja pitämään tiivistettynä sillä tavalla, että tämä kokous menisi ihan hirveän pitkäksi. Että seuraavana on Ari Hänninen. Kiitoksia, arvoisa puheenjohtaja, hyvät valtuutetut ja virkamiehet. Itärata-hanke on herättänyt itsessäni monenlaisia ajatuksia ja tunteja. Sain olla kesäkuussa edellisen kauden valtuutetulle järjestetyssä infotilaisuudessa mukana. Infotilaisuuden päällimmäisenä asiana jäi itselle korvamatona soimaan, että nyt suunnitelman fokuksena on pelkästään henkilöliikenne ja mahdollinen tavaraliikenteen lisääminen tähän hankekokonaisuuteen tuo omia lisähaasteita. Samoin mitään kakkossuunnitelmaa ei ole olemassa, vaan nyt eletään pelkästään tämän yhden suunnitelman varassa. Eli vaikka kyseessä on osakeyhtiömuotoinen hanke, osakeyhtiöllä ei ole normaalin yrityselämän kuuluvia vaihtoehtosuunnitelmia yllätysten ja ennakoimattomien tilanteiden varalta. Nyt asiat etenevät siis ennen esityksen suunnitelman mukaan sekä varatun rahoituksen antamien mahdollisuuksien rajoissa. Ja rahoitus riittää niin pitkälle kuin riittää. Ja jos ei saada valmista aikaiseksi, niin sitten mielellään mietitään jatkoa ja kenties käynnistetään uusi rahoituskierros. Tällä sitoumuksella ja hankerahoituksella ei osallistuneet kunnat sitoudu millään tavalla uusiin rahoituksiin. Minulle jää vahvasti tunne, että mikäli tässä hankkeessa ja suunnittelussa otetaan
tavaraliikenne mukaan, niin muun muassa raidelinjauksessa tulee uusia haasteita ja suunnittelutarpeita valmistelun mukaan, koska tavaraliikenne ei taivu nykyisen raidelinjauksiin, vaan vaatii muun muassa laajemmat kaarelinjaukset ja taitaa junien nopeudetkin tuoda omia haasteita. Minusta 13 minuuttia ja 1,7 miljoonaa ovat osatotuksia tässä asiakokonaisuudessa. 13 minuuttia on mitätön ja merkityksellinen aikasäästö, ja toisaalta 1,7 miljoonaa on iso raha Pieksämään talouden näkökulmasta. Minusta on hyvä asia, että itäsuomalaiset kunnat ja kaupungit ovat vielä Pieksämäkeä lukuun ottamatta saaneet aikaiseksi yhteisen näkemyksen heitä kaikkia alueella toimivia yrityksiä, heillä kaikkia ja alueella toimivia yrityksiä palvelujen asiassa. Voisiko tälle kenties tulla jatkoa, kun nyt on alkuun päästä? Tässä vaiheessa kaikki on vielä suunnitelmia ja konkreettinen lopputulos ja sen jatkovaatimus, vaikutukset nähdään sitten joskus. Onhan sekin mahdollista, että jäämme tästä hankkeesta pois ja otamme luottamushenkilönä vastuun siitäkin päätöksestä, eikä aleta syyttelemään virkamiehiä, kun meillä ei ole mitään, ei meille saada mitään, ei sitä, eikä tuota, eikä tätä. Hankeyhtiöt ja uudet hankkeet, joihin Pieksämäelläkin on syytä sopeutua ja osallistua, ovat tulleet jäädäkseen. Meidän on osallistuttava ja sopeuduttava laajempiin hankkeisiin yksinkertaisesti siitä syystä, että omat voimavaramme eikä osaamisemme enää riitä turvaamaan Pieksämäen tulevaisuuden tarpeita ja palveluja. Yksi tärkeä uusi asia Itä-Suomella on tavaraliikenteen turvaaminen itään, länteen, etelään ja pohjoiseen. Meidän on nähtävä risteysasema statuksemme voimavarana kaupungin kehityksen kannalta, mutta kuten olemme karvaasti huomanneet, ei meidän rautatieasemme kehittämistä ja rautatiestatuksen ylläpidosta muut pidä suuremmin huolta, ellei me itse ole aktiivisia erilaisissa pöydissä ja hankkeissa. Minua kummastuttaa junalla liikkuessani, miten Mäntyharjussa, Mikkelissä, Suonenjoella, Kuopiossa on luonnolliset, kunnolliset tämän päivän vaatimus täyttävät korotetut laiturit, mutta meiltä se puuttuu. Nyt olen saanut tietoa, että laituriremontti on Pieksämäen osalta Väyläviraston hankelistalla. Ja näin ollen laiturit vastaavat tulevaisuuden esteettömällä kulkemisen ja junanvaihdon myös Pieksämäellä risteysasemana. Yksi minua miettivä asia on kumipyöräliikenteen tulevaisuus niin henkilöliikenteessä kuin erikoisessa tavaraliikenteessä. Jatkuuko tämä vihreän eri sävyyssä oleva liikkumisen ohjaus niin, että rautatiekuljetukset tulee entistä kannattavampia tulevaisuudessa? Tavaraliikenteen ja henkilöliikenteen vapautuminen tällä hetkellä vielä suomalaisille raiteilla voi todella tuoda uusia haasteita, kun uudet operaattorit alkavat toimimaan pelkästään liiketaloudellisin perustein. Silloin voi meidän hiljaiset rataosuudet jäädä vielä hiljaisemmiksi, ellei me löydä uusia kannustavia keinoja raideliikenteen lisäämiseksi ja sen kilpailukyvyn parantamiseksi. Pieksämäki EU-rakenne YM-rahastojen hyödyntäjänä saattaa olla liian pieni toimija, joten sekin puoltanee osallistumaan laajempiin asiantuntemuksella valmisteluihin, hankkeisiin ja hankekokonaisuuksiin. Ja on hyvä muistaa, että Turun ratahanke ja Tampereen ratahanke etenevät kuin juna. Näiden hankkeiden vaikutuspiirissä on enemmän ihmisiä ja sitä kautta potentiaalisia maksajia. Itärata on mielestäni enemmän aluepoliittinen hanke, ja olisin toivonut, että valtion osallistuminen hankkeeseen olisi ollut vahvempi kuin kahteen muuhun hankkeeseen. Mutta vanhaan kehitysaluepolitiikkaan ei taida olla enää paluuta, päinvastoin taitaa olla suuntaus, että jopa EU:n harvaan asutun alueelle tarkoittuja varoja aletaan ohjaamaan niin sanotun tasapuolisen nimissä kaikkialle Suomeen. Nyt on perusteltua vielä itäratahanketta eteenpäin Turun ja Tampereen hankkeiden rinnalla, koska uskon, että myöhemmin tällaista vastaavaa tilannetta ei ole enää meille tarjolla. Arvoisa puheenjohtaja,
kannatan kaupunginhallituksen esitystä. Kiitoksia, Ari. Mika Majamäki ja sen jälkeen Veli-Pekka Myyrinen. Kiitoksia. Arvoisa puheenjohtaja, tuossa ensimmäisissä puheenvuoroissa niin visioitiin aika tarkasti sitä, että mitä tapahtuu, jos lähdemme mukaan tähän hankkeeseen tai sitten jos emme lähde. Meillä vihreissä ei kyllä tuommoista kristallipalloa ole, mutta siitä huolimatta haluamme lausua muutamia ajatuksia. Edellinen valtuusto jätti tähän hankkeeseen osallistumisen pöydälle. Tämähän tarkoittaa, että asia tulee tänään samaan sisältöisenä päätettäväksemme. Emme lähde tässä kovin laajasti toistamaan perusteluja, jotka esitimme kesällä asian tiimoilta. Kiteytettynä kuitenkin haluamme mainita raideliikenteen kehittämisen tärkeyden muistaen seuraavaa. Tämä Itärata-hanke pitää kuitenkin sisällään riskejä, kuten hankkeen jäämisen vain suunnitteluasteille tai vaihtoehtoisesti sen edetessä rakentamisvaiheeseen, jolloin jää vain arvailujen varaan, miten paljon kaupungiltamme silloin vaaditaan investointeja. Juuri edellisistä syistä tässä on kyse tietynlaisesta uhkapelistä. Ja niitä pelatessa täytyy ymmärtää riski sijoitettujen eurojen suhteen. Parhaimmillaankin panos-tuotossuhde on meidän osaltamme varsin vähäinen. Tuo 13 minuuttia ja mahdollinen imagon kirkastus ovat melko kevyttä, kun meillä on jo useamman vuoden kokemus talouden tasapainotusohjelmista, lomautuksineen, palvelujen supistuksineen ynnä muineen. Eikä talous kovin valoisalta näytä tulevinakaan vuosina. Meille tärkeämpää on nykyisen rataverkon kunnostaminen ja toimivat junavuorot muuallekin kuin etelän suuntaan. Toimitaan niiden asioiden puolesta, jotka eniten palvelevat pieksämäkeläisiä. Tämä monia riskejä ja harhaanjohtavia mielikuvia sisältävä Itäradan suunnitteluhanke ei ole sellainen. Kiitos. Veli-Pekka, ole hyvä. Kiitos, herra puheenjohtaja. Nyt jos ei tietäisi asiasta mitään ja kuuntelee näiden puolustajien puheita tästä Itärata-hankkeesta, niin kuvittelisi varmaan, tai saisi jo pelätä sitä, että ne kerätään ne kiskot pois tästä Pieksämäen ympäristöstä. On ne niin uhkaavia nuo jutut. Mutta meillähän jatkuu junaliikenne ihan samalla lailla, vaikka me ei siihen Itärata-hankkeeseen osallistutakaan. Ja monet asiat, mitä tässä on tullut, niin kun, jotka vastustaa sitä, niin on tullut ihan järkeenkäypiä asioita. Mika viimeisimpänä tuossa siitä, että tämä on vähän niin kuin ilmaa heitetty koko raha, että sitä ei tiedä, että millä lailla se niin kun sitten loppujen lopuksi, ja palaveleeko se millään lailla pieksämäkeläisiä. Ja en tämän enemmän jauha enää tästä asiasta, vaan esitän, että valtuusto hylykkää kaupunginhallituksen esityksen. Kiitos. Kiitoksia. Sitten Risto Okkastamme, sen jälkeen Petri Lappi. Kiitoksia, puheenjohtaja. Tässä on käytetty hyviä puheenvuoroja puoleen ja toiseen. Minusta tässä on kysymyksessä tämmöinen kaupungin strateginen päätöksenteko, että millä tavalla me kaupunkia ollaan kehittämässä, ja näkisin, että tämä Itärata-hankkeeseen osallistuminen on jatkumoa sille melko passiiviselle ajattelulle, mikä Pieksämäkeä on viime vuosina vaivannut, että me odotamme asioita, jotka tulevat jostain muualta, mutta oma aktiivisuus puuttuu. Ja näkisin, että meille olisi huomattavasti järkevämpää lähteä ajamaan vaikka sellaista asiaa, että perustetaan Savon rata-osakeyhtiö, johon sitten Pieksämäki ja kaikki Savon radan varren kunnat olisivat osakkaina, ja tätä rahaa
käytettäisiin sitten nimenomaan tämän Savon radan kehittämisen. Tällä Itärata-hankkeellahan ei kehitetä lainkaan mitään yhteyksiä muuta kuin Kouvolan ja Vantaan välillä. Ja minusta se ei ole kovinkaan hyvä peruste lähteä hanketta rahoittamaan. Ja tässä tämän hankkeen tämmöisestä kustannusvaikutuksesta voisi vielä semmoisen esittää, että kun vertasin tätä meidän osallistumiskustannusta esimerkiksi Suomi-radan kuntakohtaisiin rahoituksiin, niin Tampereen kaupunki, joka varmasti Suomi-radan suurin hyötyjä on, niin siellä osallistuminen on asukasta kohti laskettuna 47 euroa, kun Pieksämäen osuus tässä Itärata-hankkeessa olisi noin 100 euroa asukasta kohti. Ja jos verrataan vaikka Seinäjokeen, joka on nyt ehkä samantyyppinen paikkakunta tällä pääradalla kuin Pieksämäki Itäradalla, niin Seinäjoen osuus on 14 euroa asukasta kohti, että kyllä ne kunnat siellä osallistuvat, mutta jos Pieksämäki olisi Seinäjoen tavoin rahoittamassa hanketta, niin osuutemme olisi ehkä noin 200 000 euroa, eikä 1 700 000, että kyllä näkisin, että liian kallis satsaus siihen hyötyyn nähden, ja olen kyllä Myyryläisen ja muiden vastustajien kanssa sitä mieltä, että hanke hylättäisiin tässä vaiheessa. Kiitos. Kiitoksia. Petri Lappi, ole hyvä. Risto Mykkänen seuraavana. Arvoisa puheenjohtaja ja kollegat. Itärata-hankkeesta ensin tämä pitäisi nähdä investointina tulevaisuuteen. Tämähän ei tuo meille heti mitään hyvää, mutta tietysti myöhemmässä vaiheessa toivotaan, että näin käy. Mutta sitten kun mietitään sitä, että mitä rata yleensäkin on tuonut Pieksämäelle, eli esimerkiksi Pieksämäen konepaja, se tukee heidän tuotantoa ja sitä kautta työllisyyttä meidän kaupungissa, sekä välillisiä vaikutuksia muihinkin alueella toimiviin yrityksiin. No sitten ympäristöpuolta, kun lähtee miettimään, että kiskoliikenne on lähtökohtaisesti päästöttömämpää liikennöintiä, nämä ainakin viisat on kertonut. Ja kun mennään rahtiliikenteeseen, kun junaan saadaan enemmän kuljettavaa rahtia kerralla kuin verrattuna kumipyörillä, niin kyllähän sillä hiilijalanjälki varmasti on toisenlainen. Eikä se ole kyllä tavaran kuljetusyhtiöltäkään poissa, koska jakoliikennöintiä tarvitaan tavara-asemille, että kyllä se nämä palvelee toisiaan. No sitten tämä imagokysymys, niin kuin täällä nyt joku on jotain sanonut tähän suuntaan, että nyt kun ajatellaan sitä, että Pieksämäkihän tunnetaan risteysasemana jo ennen minun syntymää, varmaan ennen minun isän ja isoisänkin syntymää. Ja kun mietitään sitä, että halutaanko me nyt olla Itä-Suomen jarru, joka vastustaa tärkeitä hankkeita. Mikäli emme lähde mukaan, tällöin meillä ei ole mahdollista vaikuttaa projektin kulkuunkaan. Ja saadaanko muihin mahdollisiin kehityshankkeisiin myöhemmin rahoitusta kautta avustusta. Ja oikeastaan jos sitä yhteenvetäisi tässä, niin pitkä historia kiskokaupunkilla lähes velvoittaa meidän mukana olemista. Ainakin näin minä olen tätä mieltä. No yhteenvetona voisin sanoa, että on totta, ettei tämä ole varmaa toteutukoa. Mutta jos mukana ei olla, ei pieksämäkeläisiä kutsuta päättäviin pöytiin. Se on kuitenkin aika varmaa. Kiitos. Kiitoksia. Risto Mykkänen, ole hyvä. Seuraavaksi sitten Arto Sepponen sieltä. Arvoisa puheenjohtaja, Itärata. En väittele tänään, onko tästä hyötyä meille vai ei. Kannatan valtakunnallisia tieverkon ja rautateiden kehittämishankkeita. Näillä on positiivista merkitystä elinkeinoelämän toimintaedellytyksiin, talouteen ja työllisyyteen sekä alueiden kehittämiseen, myös Itä-Suomessa ja Pieksämäelläkin. En väittele minuuteista, mikä säästetään tai hävitään. Heikkokuntoiset rataosuudet kuntoon ja tekniikkakin kehittyy vuosien kuluessa, niin pääsemme ajoissa perille.
Mutta valtakunnallisia rautatiehankkeita ei pidä rahoittaa köyhien kuntien rahoilla, vaan nämä hankkeet pitää jatkossakin rahoittaa valtion. Kaupunginjohtaja Ulla Nykäsen mukaan meillä on palvelujen ja rahoituksen kestämätön yhtälö, ja lisäksi velkaa meillä on noin 87 miljoonaa. Rautateihin liittyen meidän pitäisi laittaa myös rautatieaseman seutukuntoon, joka ei ole halpa hanke. Sote vie lisäksi jatkossa puolet kunnan budjetista. Minusta heikkotasoista on myös luottamushenkilöiden lobbausyritykset kuntatasolla ainoan demokratian näkökulmasta, jossa heidät yritetään äänestämään vain yhden mielipiteen itäradan puolesta. Maineesta on keskusteltu. Pieksämäen lehden mukaan se hinta on 1,7 miljoonaa, aika kallis hinta. Tässä projektissa kunnat ovat lähteneet mukaan tyyliin, kun noikin lähtee mukaan, niin mekin lähdetään, ettei maine mene. Se on kuin arjessa, ostan pemarin, kun naapurillakin on, ettei maine mene. Mutta fiksu ajaa Toyotallakin. Maine paranee, kun tehdään fiksuja, itsenäisiä päätöksiä, ja muutkin kunnat huomaa ajan kanssa, että tämä on jatkossa liian kallis projekti. Hintalaput on hukassa. Suunnittelusta Pieksämäkikin selviää rämpien, mutta rakentaminen se vasta kallista onkin. Mutta kunnat on tässäkin maksajina, ei se ilmaista ole. Suunnittelukustannuksiksi on arvioitu 79 miljoonaa euroa. Rakennuskustannukset taas on arvioitu hinta 1,7 miljoonaa euroa. Tämä projekti on kuin sortuva ja kallis korttitalo, jota kuntien talous ei kestä. Ei jätetä tätä tulevien kuntapäättäjien murheeksi. Vasemmistoliitto ei kannata itäradan rakentamista tältä pohjalta, vaikka rataverkon kehittämistä Itä-Suomessa kannattaakin. Kiitoksia. Arto Sepponen ja Anna-Maria Kovanen valmista. Arvoisa valtuuston puheenjohtaja, hyvät valtuutetut. Alkuun nytten vertaan tätä itärataa verisuonistoon. Eli nyt ääreisverenkierrossa täällä Pieksämäellä ja muualla Pohjois-Savossa kuolio uhkaa tulla. Veri ei kulje tässä rautatieverkostossa. Mitä me korjaamme, kun meillä ei veri kulje? Me korjataan, tehdään ohitusleikkaus sydämeen. Ja nyt tämä ohitusleikkaus tehdään Kouvola-Helsinki väliin, että saadaan se veri kulkemaan sieltä sydämestä tänne. Ja sitä kautta kuolio pelastettua. No niin, Apple siellä antaa vastauksia. No niin, hyvä. Mutta siinä nyt näette, että tietotekniikka kuuntelee koko ajan meitä. No niin, mutta tietysti se, että raha menee, tämä 1,7 miljoonaa. Pieksämän kaupunki on ainoastaan sitoutunut 1,7 miljoonaan. Mihinkään muuhun rahaan ei ole sitouduttu. Se, että puhutaan 1,7 miljardista tai ihan mistä tahansa, niin siihen ei Pieksämäki ole millään tavoin sitoutunut. Lukekaa ne valtuuston päätökset uudestaan. Ja me ostamme sillä 1,7 miljoonalla 10 vuoden aikana osakkeita. Osakeyhtiön osakkeita, joka on taseessa oleva omaisuuserä. Sitä ei poisteta, se ei aiheuta kuluja, siitä ei tule mitään käyttökustannuksia. Kenties se osakemäärä jossakin vaiheessa voi vaikka olla arvo-osake, joka voidaan kenties myydä. Eli se ei ole se raha pois käyttötaloudesta, ei tuloksesta, ei niistä palveluista, mitä täällä hommataan. Ja Pieksämäen kaupunki ainakin tällä hetkellä on ymmärtänyt,
että se raha, noin 170 000 euroa vuodessa, pystytään maksamaan ihan käteisellä kassasta ilman, että ei tarvitse ottaa edes velkaa siihen. Se, että jos ei lähdetä ja pahimmassa tapauksessa kaadetaan tämä koko itäsuomalainen hanke, niin meiltä ja koko Itä-Suomesta sulkeutuu todella paljon ikkunoita, ovia ja niitä mahdollisuuksia, joilla koko Itä-Suomea pystyttäisiin viemään eteenpäin. Ensimmäinen 11. aukeaa rakennerahasto, rahat selviää. Ja samoin myöskin EU-koronaelvytysrahat tulevat selville. Ja se selviää, että paljonko Itä-Suomi, Pohjois-Suomi versus sitten Etelä- ja Länsi-Suomi saa. Ja se, että jos Pieksämäki kaataa tämän hankkeen, niin ihan varmasti emme ole hyvässä huudossa. Se, että tulevassa maakuntahallituksessa tai maakuntakaudessa meillä tulee Pieksämäeltä olemaan kaksi hallituksen jäsentä, että myöskin sitten maakunnan yhteistyöryhmässä Pieksämäen edustaja. Ja meidän tehtävänä on siellä sitten yrittää saada niitä rahoja myöskin pieksämäkeläisiin hankkeisiin. Oli ne sitten lähiliikennettä, oli ne sitten mitä tahansa. Mutta se, että jos kaadetaan tämä hanke, niin voi olla todella tahmeita saada sieltä. Kyllä ne sanoo meille, että teillähän on se 1,7 miljoonaa, tehkää sillä. Eli nytten meillä on mahdollisuus olla kehittämässä tätä omaa paikkakuntaa, maakuntaa ja koko Itä-Suomea yhdessä. Eli pidetään koko Itä-Suomi elinvoimaisena, siksi kyllä tähän investointiin. Kiitos. Kiitoksia. Anna-Maria Kovanen. Otetaan tähän muutama puheenvuoro ja sitten katsotaan, miten tässä hankkeessa käy. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja. Hyvät valtuutetut ja virkamiehet. Minusta meillä Pieksämäellä on erittäin vahvasti juurtunut ajattelutapaa, että täällä vaan ollaan ja mitään ei mahdeta millekään. Useassa argumentissa ja keskusteluissa nousee vahvasti esiin, että kun me emme ole täällä mitään verrattuna länteen tai etelään, eikä täällä ole mitään, mistään ei tule mitään, niin toki äänestetään vaan sitten eitä joka asiaan, joka ikistä asiaa vastaan, joka edistää, uudistaa tai maksaa jotain. Minä en aio olla täällä valtuustossa seuraavaa 4 vuotta vastarannan kiskenä. Jos jonkinlaista kehitystä suunnitellaan, niin en aio olla makaamassa tiellä. Myös minun äänestäjäni ovat minun olleet yhteydessä ratahankkeeseen lähtemisestä. Ja jos nyt äänestäisin ei, niin silloin en edustaisi minua äänestäneitä kuntalaisia. Tätä uhkaa on saanut lukea monesta keskustelusta somesta. Ja some on tullut ja tulee olemaan vankka foorumi eri asioille keskusteltavaksi tai keskustelupalstoina. Valitettavasti se ei ole se foorumi, jossa ne päätökset sitten tehdään. Vaatii keskustelujen lukijoilta hyvää kriittistä lukutaitoa erottaa faktat. Päätöksenteossa ei voida kuitenkaan sortua tähän somemaailman populismiin. Olemme kuulleet tänä iltana paljon puolesta ja vastaan argumentteja Itärata-hankkeeseen osallistumisesta. Kaikki mielipiteensä ilmaisseet eivät liene ole tajunneet, että kehitysyhtiön sijoittaminen on investointi eikä pelkkä kulu. Sijoitus tuottaa tulevaisuudessa, kulu on ohimenevää, hetkellistä. Itäradan tulevaisuudessa tuottavilla tuotoilla pystytään rakentamaan elinvoimaista Pieksämäkeä ja Itä-Suomea. Olen käynyt keskusteluja myös muiden kuntien poliitikkojen kanssa ja ihmetystä on herättänyt tämä Pieksämäen vastahakoisuus. Ihmetystä tosiaan aiheuttaa, että keskeinen ratojen risteyskaupunki vastustaisi hanketta. Rautatiekaupunki, jossa moni perhe saa rautateistä elannon. Esimerkiksi Varkaudessa hankkeeseen päätettiin lähteä, vaikka sinne ei mene edes sähkörataa. Terveisenä olen saanut, että ratahanke on välttämätön investointi tulevaisuuteen. Kallishan se on, ja muuallakin on mietitty maksuosuuksien jyvitystä. Osuuksien jyvitykset on koettu osittain epäreiluina. Kuitenkin mukanaolo nähtiin niin, ettei siitä voi jäädä pois, koska halutaan olla yhdessä itäsuomalaisina. Jatkoneuvotteluihin toivon täsmennyksiä rahoitusosuuksista, saavutettavuuskertoimista ja väestöpohjan vaikutuksesta maksuosuuksiin. Toivon, että meidän pienempien kuntien neuvottelijat tekevät jatkossa enemmän ja tiiviimmin yhteistyötä,
koska yhdessä olemme enemmän ja meillä on yhtenevät intressit. Olen hallituksen esityksen kannalla. Kiitos. Sitten on Skytä-Heikki. Tiia Leikas-Tikkanen valmistautuu. Arvoisa puheenjohtaja, jotenkin tämä itärata-hankeasia on Pieksämäellä saanut aivan tolkuttoman suuret mittasuhteet, kun katsoo, että miten se asia on muissa kaupungeissa käsitelty, ja siellä ei ole tullut näin isoa haluta tämän asian ympäriltä. Itse näkisin sen, että raideliikenne on Pieksämäelle erittäin tärkeä. Ollaan risteysasema, niin kuin on todettu. Ja se tarkoittaa sitä, että varmasti Pieksämäen rahoja tarvitaan myös jatkossa erilaisiin raideliikenneinvestointeihin. Mutta mä näkisin tämän asian kuitenkin kokonaisuutena niin, että koska Pieksämäki on risteysasema ja meillä on ratoja vähän joka suuntaan ja Pieksämäen kannalta muitakin investointihankkeita on varmasti tulossa, koska jatkossa ei valtion rahalla kaikkea rakenneta, niin mä näkisin sen niin omalta kohdaltani, en yritä käännyttää ketään muuta tässä, koska tiedän, että se on turhaa, mutta näkisin, että juuri tähän hankkeeseen Pieksämäellä ei ole järkevää tällä hetkellä lähteä, koska meillä on varmasti muitakin hankkeita tulossa myöhemmin, jotka vaativat myös Pieksämäen osuutta, ja tässä nyt ei ehkä ole niin suuri se hyöty suoraan Pieksämäelle, vaikka kieltämättä se, että ratayhteydet toimii Helsingistä itään Kouvolan kautta on ihan hyvä juttu, mutta ei nyt kuitenkaan tällä kertaa Pieksämäen juttu. Kiitos. No niin, nyt on 3 pyydettyä puheenvuoroa, ne käytetään vielä, eli Tiia, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Ensinnäkin raideliikennettä vastaan minulla ei ole mitään, päinvastoin. Pitää kuitenkin muistaa, että hankkeeseen laitettu raha on muista kunnan palveluista pois. Rahasampoa ei valitettavasti ole keksitty. Valtakunnallisesta imagosta puhutaan tänään paljon. Muistuttaisin, että olemme ensisijaisesti kuntalaisten valitsemia valtuutettuja. Meidän tulisi ensisijaisesti pitää kuntalaisten puolia ja etuja valtuutettuina. Lisäksi ihmettelen, että hanketta perustellaan kasvavalla työvoimalla. Työskentelen työllisyysasioiden parissa päivittäin, ja minun on mahdotonta hahmottaa, kuinka 10 minuuttia lyhyempi matka-aika Helsingistä toisi meille konkreettisesti uusia työntekijöitä. Sen sijaan matka Pieksämältä pois voi jatkossa olla nopeampi Etelä-Suomen työmarkkinoille, kun kunnan peruspalveluista joudutaan entisestään leikkaamaan. Kiitoksia. Sitten on Sopasen Heikki, ja sitten on Ristola viimeinen puheenvuoro tähän asiaan, ja sitten päästään äänestämään. Joo, tuossa äsken tuli semmoinen yksi puheenvuoro, en ole verisuonikirurgi, enkä varmaan enää kerkiä siihen kouluttautua ikä on sen verran paljon. Mutta näinhän se on, että jos ei valtimossa veri kulje, niin ei niitä hiussuunia eikä ruveta enää aukomaan ja tukoksia poistamaan. Eli kyllä mä näen sen, että meidän on päävirtaväylät, kun ne saadaan kuntoon, niin myös Savorallakin tullaan investoimaan ja parantamaan tätä Savorataa tulevaisuudessa. Ja sitä on ruvettu aloittaa jo pikkuhiljaa ylikäytyä poistetaan, että saadaan nopeuksia parannettua myös Savoradalla. Eli meidän ryhmään kannattaa tätä hallituksen esitystä ja myös olen siinä samaa mieltä tästä asiasta. Kiitoksia. Ristolle. Arvoisa puheenjohtaja. Nyt väitetään, että ollaan sitouduttu vain siihen ja tähän. Sehän on ihan tyhjää puhetta. Tämmöiset projektit, nehän yleensä jatkuu makso mitä makso. Et sehän vasta olisi hölmöläisten hommaa, jos kaadetaan hanke, kun on maksettu jo 1,7 miljoonaa euroa, jos kustannukset nousee. Ja hyvinhän meillä menee, jos on 1,7 miljoonaa euroa jo kassassa itärataan. Unohdetaan siis syksyn säästöt. Joo, kiitoksia. Nyt on tullut vastaesitys pohjaesitystä vastaan, eli meidän täytyy tästä asiasta äänestää, ja teen seuraavanlaisen äänestysehdotuksen, eli jotka ovat hallituksen ja pohjaesityksen kannalla äänestävät jaa, ja jotka ovat sitä mieltä, että ei osallistuta itärata-hankkeeseen, niin äänestävät ei. Onko asia ymmärretty? Sitten ruvetaan äänestämään. Anu, ole hyvä. Hintikka Kari. Ei. Huupponen Erkki. Jaa. Hänninen Ari. Jaa. Kauhanen Matti. Jaa. Kiiveri Ville. Ei. Kimonen Jehki. Ei. Kontro Aki. Jaa. Koukonen Päivi. Ei. Kovanen Anna-Maria. Kovanen Päivi. Jaa. Kuronen Tuula. Jaa. Lappi Petri. Jaa.
Luostarinen Inka. Ei. Leikastikkanen Tiia. Ei. Liukkonen Timo Juhani. Ei. Majamäki Mika. Ei. Moilanen Soili. Jaa. Mykkänen Risto. Ei. Myyryläinen Veli-Pekka. Ei. Suhonen Leena. Jaa. Okkeström Risto. Ei. Ojala Sakari. Jaa. Riipinen Sinikka. Jaa. Romo Kati. Jaa. Ruokoselkä Liisa. Jaa. Ruotsalainen Rita. Jaa. Sepponen Arto. Jaa. Skyttä Heikki. Jaa. Sopanen Heikki. Jaa. Tenhunen Tuula. Jaa. Valtari Pekka. Ei. Vauhkonen Susanna. Ei. Viljakainen Kaija. Ei. Väisänen Annemari. Ei. Väisänen Lassi. No niin, äänestyksessä on annettu 35 ääntä, jaa ääniä 18 ja ei ääniä 17, eli esitys on hyväksytty hallituksen esityksen mukaisesti, että osallistumme Itärata-projektiin. Asia on loppuun käsitelty. No, sinullahan vahita jo muutenkin aika tarkkaan, kun tuo kello tuolla hällyttelee, että tämä pitäisi tehdä milloinkin. No niin, siirrytään tuolta pykälään 85 vuoden 2020 arviointikertomuksessa pyydetyt selvitykset ja tämä asia keskusteluun. Risto Okkeström, ole hyvä. Kiitos puheenjohtaja. Tarkastuslautakuntahan on tätä esitystä tehdessään pyrkinyt siihen, että valtuusto todella ottaisi huomioon niitä asioita, jotka siellä tarkastuskertomuksessa on tuotu esille. Ja tässä vastauksessa nyt on pitkiä selostuksia, mutta sanoisin, että paljon porua, mutta vähän villoja, eli kovinkaan paljon sellaisia asioita ei ole nostettu esille, joissa näitä tarkastuslautakunnan ehdottamia parannuksia tai muutoksia oltaisiin tekemässä. Sen verran kommentoin näitä kannanottoja, että esimerkiksi tästä sote-kiinteistöjen käytöstä on tarkastuslautakunta toivonut, että selvitettäisiin hyvissä ajoin, että mitkä sote-kiinteistöt sitten jatkossa tulevat tämän maakunnan käyttöön ja mitkä sitten taas eivät tule, että voitaisiin varautua siihen, että tarvitaanko erilaisia toimenpiteitä näiden kiinteistöasioiden selventämiseksi ja hoitamiseksi kaupungin kannalta järkevällä tavalla. Yksi asia, mikä minusta on aivan konkreettinen, on tämä Apelin tilanne, koska Apelihan ei ole kaupungin omaisuutta. Kaupunki on siellä vuokralaisena, maksaa noin 300 000 euroa vuodessa vuokraa ja nyt kuitenkin tämä sote-ratkaisu saattaa johtaa siihen, että tämä maakunta ei välttämättä ota sitä Apelin kiinteistöä vuokralle sen takia, että mikään laki ei velvoita sitä siihen, kun se ei ole kaupungin omaisuutta edes 3 vuodeksi. Ja tämä asia voi pahimmillaan käydä niin, että meillä on 12 vuoden ajaksi sitten tämä Apelin rasite tavallaan kaupungin kustannettavana. Mutta jos me nyt lunastettaisiin sen järkevällä tavalla, niin kuin on viime syksynä tehty aloite asiasta, niin
silloin ainakin 3 vuodeksi Abelin kiinteistö olisi maakunnan käytettävissä ja mahdollisesti sitten jatkossakin edellyttäen, että kaupunki toimii sillä tavalla, että saadaan sitten nämä vanhusten hoitopalvelut Abelinkin kautta järkevästi Pieksämäellä hoidetuksi, ettei kaikkia vanhoja ihmisiä viedä Mikkeliin tai jonnekin muualle. Eli tämä kiinteistöasioiden huomioon ottaminen on minusta erittäin tärkeä asia. Toinen asia, mistä on huomautettu useita vuosia, on elinkeinopolitiikka, joka on aika passiivista meillä ollut, että ollaan toimittu sillä tavalla, että kiinteistöjä on vuokrattu yrityksille halvemmalla tai kalliimmalla hinnalla, mutta varsinaiseen työpaikkakehitykseen ei ole kovinkaan merkittävästi pystytty vaikuttamaan. Ja se on kuitenkin avaintekijä kaupungin tulevan kehityksen kannalta, ja minusta tarvitaan nyt sitten tämän mainion itärata-ratkaisun lisäksi vähän muitakin toimenpiteitä, että ei jäädä taas tuudittautumaan siihen, että kun olemme mukana tässä itärata-hankkeessa, niin se ratkaisee meidän tulevat ongelmamme. Näinhän ei tietenkään ole. Ja sitten siellä raportissa vastauksissa puhutaan myöskin veturitallin käytöstä ja sen aiheuttamista kustannuksista. Ja siinä minusta vähän kaupunginhallituksen laatimassa vastauksessa nyt pikkasen syyllistetään meitä luottamushenkilöitä, että kun me olemme pyrkineet selvittämään, että minkälaiset ne veturitallin vuokrat ovat ja toimii, kuinka paljon se aiheuttaa kustannuksia ja minkälaisia ne tuotot ovat, niin tästä raportista saa ikään kuin semmoisen kuvan, että me luottamushenkilöt estämme veturitallien tämmöisen hyödyllisen ja tehokkaan käytön, mutta ei tämä asia nyt ehkä ihan silleen ole, että kyllä siinä minusta aktiivista toimintaa tarvittaisiin, eikä pelkästään luottamushenkilöiden syyllistämistä. Ja tässä kiinteistöstrategia-asiassa muutenkin on ehkä syytä tehostaa toimintaa ja keskittää sitä tekniselle toimelle, koska minusta meillä on vähän liian hajallaan tällä hetkellä nyt sitten tämä kiinteistöjen ylläpito ja vuokraus ja omistusasiat. Toki kaupunginhallitus on viime kädessä vastuussa ja valtuusto hyväksyessään jonkunlaisen kiinteistöohjelman, joka toivottavasti nyt sitten meille tuodaan. Tämmöisiä kommentteja. Kiitos. Kiitoksia. Mika Majamäki. Arvoisa puheenjohtaja, kiinnitin tuohon samaan asiaan huomiota, mihin Risto, eli siellä oli kohta veturitallit ja sen tilojen tehokas vuokraaminen. Kaupunginhallitus on antamassa vastauksessa aika kovin sanakääntein paheksunut muun muassa sitä, että edellinen kaupunginhallitus on ilmaissut tahtotilansa harkita veturitorin yksinoikeutta uudelleen, samoin kuin liikevaihtoon perustuvaa vuokrasopimusta. On varsin selvää, että edellä mainitut, sanoisinko erikoisjärjestelyt, aiheuttavat myös kritiikkiä. Eikä kritiikki suinkaan ole lähtöisin pelkästään luottamushenkilöistä, vaan monien yhdistysten ja tapahtumajärjestäjien yhteydenotoista. Vastauksessa harmi vaan lähinnä keskitytään moittimaan luottamushenkilöitä heidän peräänkuuluttaessaan avoimuutta sen sijaan, että olisi kerrottu konkreettisia tekoja. Sitten toinen asia vielä, mihin kiinnitin huomiota tuossa, oli kohtaan strategiset tavoitteet. Ja siellä kaupunginhallituksen vastineessa mainitaan edelleen Pertin kuja ja vireillä oleva kaavaratkaisu kerrostaloineen. Asia ei ole edennyt osin kaupunkilaisten tahtotilan sekä asianosaisten tontinomistajien tyytymättömyyden vuoksi. Eikö olisi viimeistään nyt korkea aika kaavoittaa tuo alue virkistys- ja tapahtuma-alueeksi, etenkin kun Savonsolmun tiimoilta on alkanut tapahtua edistymistä?
Olen myös ymmärtänyt, että kerrostaloille olisi kaavoitettavissa alue sairaalantien päässä kiirevastaanoton takana, ja se olisi hyvä ja eri osapuolia tyydyttävä ratkaisu. Kiitoksia. Arto Sepponen. Joo, arvoisa puheenjohtaja, tuohon Riston asiaan haluaisin perusturvajohtajalta lausunnon siitä Apelin vuokrasopimuksesta. Ymmärtääkseni viime kautena, kun olin kaupunginhallituksen puheenjohtaja, niin ei siellä kyllä sellaista kohtaa ollut minun mielestä, että se nyt jäisi sitten kaupungin maksettavaksi 18 vuotta, kun siirrytään. Voisiko perusturvajohtaja tämä kertoa, kuinka se asia on? Joo, ole hyvä, Paula. Joo, kiitos puheenjohtaja. Meillähän on vanhustentaloyhdistyksen kanssa sellainen vuokrasopimus, jossa on tämä sote-rajoittamislain mukainen irtisanomisehto, eli hyvinvointialue voi irtisanoa ilman mitään seuraamuksia tämän vuokrasopimuksen kahden ensimmäisen vuoden aikana. Ja siinä tapauksessahan se vuokrasopimus ei siirry kaupungille, vaan se siirtyy sitten vanhusten talo tai tämän yhdistyksen kontolle se rakennus. Ja se, että onko yhdistyksellä sitten siihen jotakin varajärjestelyjä, niin se ei tietysti ole sitten minun tiedossa eikä minun asiani. Kiitoksia Paulalle. Nyt ei pyydettyä puheenvuoroa. Nämä oli kommenttipuheenvuoroja teidän, eikö niin tähän kummatkin? No, Veli-Pekka Myyrinen, ole hyvä. Joo, arvoisa puheenjohtaja. Esittäisin kysymyksen just sen Apelin kohdalta, kun siinähän oli sellainen se tilanne, että sehän oli se yhdistys, niin sehän oli kaupungille, tai kaupunki oli siltä saamassa rahaa, että sehän oli aika merkittävä se summa. Niin mitä tälle asialle on nyt niin kuin tapahtunut? Ja sen verran, jos jatkan vielä, niin mä en niin kuin ymmärrä, että miksi maksetaan vuokraa, jos asianosainen on kaupungille, niin kuin, tai kaupunki on saamassa. Niin miten tämä niin kuin kokonaisuudessa menee tämä kuvioille? Kuka tähän voisi vastata, virkamies? Onko Ulla? Haluatko antaa tähän vastausta? Perusturva maksaa tiloista vuokraa sopimuksen mukaisesti ja se saatava on edelleen kaupungin taseessa. Kiitoksia. No niin, nyt en pyydettyjä puheenvuoroja on. Pykälä 85 hyväksytään esitetyssä muodossa. Hyväksytty. Nyt taitaa olla sitten semmoinen tilanne, että valtuuston lista-asiat on käsitelty ja nyt olisi näitä aloitteita, niin aloitetaan tuolta. Tuula, ole hyvä. Arvoisa puheenjohtaja, me allekirjoittaneet valtuutetut esitämme muutosta Pieksämäen kaupungin hallintosääntöön kohtaan palvelussuhteeseen ottaminen, pykälä 46. Kaupunginvaltuusto on muuttanut päätöksellään 14.12.2020 hallintosäännön kuulumaan siten, että lautakunnat valitsevat alaisensa vakituiset viranhaltijat. Ennen tuota muutosta hallintosäännön mukaan lautakunnat valitsivat tulosalueensa johtajat ja virkarehtorit. Pöytäkirjasta 14.12.2020 on tehtävissä johtopäätös, että hallintosäännön muutos pykälään 46 on tuotu päätettäväksi ilman asianmukaista seurausten arviointia ja virkamiesvalmistelua. Muutos on johtanut rekrytointiprosessien pitenemiseen lautakunnan kokouksineen, kun avoinna olevia virkoja voidaan täyttää vain lautakunnan päätöksellä. Puuttuva työresurssi kasaa painetta työyhteisön jäsenille ja vaarantaa kaupunkilaisten palveluiden saantia muun muassa tarpeettoman viiveen vuoksi. Tämä ei ole kaupunkilaisten edun mukaista. Esimiehille nykyinen menettely tarkoittaa sitä, että he joutuvat ottamaan vastuun alaisistaan, joita eivät ole voineet valita.
Tilanteessa on selvä vallan ja vastuun epätasapaino. Lisäksi lautakunnat tulevat perusteetta osallisiksi operatiivisesta esimiehille kuuluvasta tehtävästä. Aiheutunut tilanne ei ole omiaan parantamaan työnantajien silmissä samalla, kun ammattitaitoisen työvoiman kysyntä kovenee. Allekirjoittaneet esittävät valmisteltavaksi hallintosäännön muutosta palvelussuhteeseen ottamista koskevaan kohtaan siten, samalla tehtäväksi hallintosääntöön muitakin siten, että muutokset on ensimmäinen 27.9.2021 allekirjoitus. Tätä asiaa on valmisteltu eri puolueiden valtuustoryhmien edustajien kesken. Kiitoksia. Risto Åkerström. Kiitoksia, puheenjohtaja. Aloitteeni koskee Kanttilan tilojen käyttöä. Ja kun tiedämme, että meillä on kiinteistöstrategiakin tekeillä, niin tämä on kannanotto siihen. Eli ehdotuksena on elinkeinotoimen ja liikuntatoimen hallinto Kanttilaan. Esitämme aloitteena, että Kanttilaan sijoitetaan liikuntatoimen ja elinkeinotoimen hallinto. Aloite täydentää tämän vuoden maaliskuun valtuustossa tehtyä aloitetta, jossa esitettiin Kanttila pidettäväksi edelleen teknisen toimen virastokäytössä ja nuorisotoimen, kirjaston ja seutuopiston toimintaan sekä kokoustiloina. Perustelut. Pieksämäen kaupungin on toiminnassa ja tilojen käytössä tähdättävä tehokkuuteen ja taloudellisuuteen. Sekä liikuntatoimi että elinkeinotoimi tarvitsevat toiminnassaan paljon erilaisia tiloja ja alueita, joiden tarkoituksenmukainen ylläpito ja hoito kuuluvat luontevasti teknisen toimen alaisuuteen. Tilojen käytön suunnittelussa ja ylläpidossa on yhteydenpito viranomaisten kesken mutkatonta, kun hallintoa hoitavien viranhaltijoiden työtilat ovat lähellä toisiaan. Muutamia allekirjoittajia tässä aloitteessa. Kiitos. Joo, kiitoksia. Sitten Anna-Maria Kovanen. Kiitos, puheenjohtaja. Meillä on kaksi aloitetta. Minä luen ensimmäisen ja Heikki toisen. Valtuustoaloite vedenjakajareitistön kehittämisestä. Pieksämäen vedenjakajareitistö on saavuttanut suurta suosiota ja houkuttelee paikkakunnalle runsaimmitoin retkeilijöitä talousalueen ulkopuolelta. Mahdollisuuksia uuteen hankerahoitukseen reitistön jatkokehittämiseksi tulisi selvittää sekä paikallisesti että yhteistyössä naapurikuntien retkeilyreitistöjen kanssa. Esimerkkinä kuntarajat ylittävästä yhteistyöstä mainittakoon tänä vuonna julkaistu viiden kunnan yhteinen retkeilyalueesite. Esitämme, että kaupunki huomioi budjetissaan vedenjakajareitistön ylläpitoon ja kehittämiseen riittävästi resursseja. Taukopaikkojen, opasteiden ja reittien kunnosta on huolehdittava ja lisäksi reittien määrää olisi hyvä myös lisätä, jotta reitistö pysyy jatkossakin houkuttelevana retkeilykohteena. Hankerahoituksen mahdollisuutta vedenjakajareitistön ja seudun retkeilymatkailun ja jatkokehittämiseksi tulisi selvittää Pieksämäellä 27. syyskuuta 2021 kokoomuksen valtuustoryhmä. Kiitoksia. Toimitatko sitten tänne? Joo. Ja toinen aloite. Valtuustoaloite pöytäkirjojen verkossaoloajan pidentämiseksi. Pieksämäen kaupungin toimielinten pöytäkirjat ovat nykykäytännön mukaisesti esillä kaupungin verkkosivuilla 2 vuoden ajan. Esitämme, että käytäntöä muutetaan siten, että pöytäkirjat ovat jatkossa verkkosivuilla vähintään 4 vuoden, eli 1 valtuustokauden keston ajan. Tämä on omiaan parantamaan päätöksenteon avoimuutta ja kuntalaisten osallisuutta, sillä sujuva pääsy koko valtuustokauden kokousmateriaaleihin helpottaa tiedonhakua ja päätöksenteon seurantaa. Pieksämäellä 27.9.2021 ja kokoomuksen koko valtuustoryhmä on tässä allekirjoittajina. Kiitoksia, Heikki. Sitten on Päivi Kovanen. Kiitos, arvoisa puheenjohtaja.
Valtuustoaloite Pieksämäen kaupungin perusturvan työntekijöiden työmatkapyöräyden edistämiseksi rakennettavasta tai järjestettävästä katoksellisesta ja lukittavasta pyörien säilytystilasta. Perusturvan eräs lähiesimies lähetti seuraavan tekstiviestin kristillisdemokraattien valtuutetulle 26.8.21. Täältä työntekijöiden toiveesta lähestyn sinua, eikö perusturvan alueelle saisi lukollista pyörävarastoa. Porukat hankkineet sähköpyöriä, mutta niillä ei voi käydä töissä, kun pelätään, että varastetaan. Voitko sinä tehdä asialle jotain? Meidän johdolle tästä toivetta laitettiin jo keväällä 2021. Toiveen pyörien säilytystilasta on tehnyt jo vuosia sitten myös kristillisdemokraattien valtuutettu työntekijän roolissa, mutta tuolloin asia tyrmättiin suluissa laitosmiesten esimies. Seurauksena oli, että pyörän sijasta työmatkat taittuivat autolla. Turvallinen pyörien säilytystila olisi yksi tapa lisätä työmatkaliikuntaa sekä työhyvinvointia ja työviihtyvyyttä. Lisäksi se olisi ilmasto- ja ympäristöteko, kun auton sijasta voisi käyttää polkupyörää. Kaupunkimme on muutoinkin tehnyt aloitteen pyöräilyn lisääntymiseksi. Pieksämäellä 27.9.21 kristillisdemokraattien valtuutettu ja varavaltuutetut, ja sitten tässä on lisäksi 19 muun allekirjoituksesta. Kiitoksia. Oliko vielä aloitteita? Hyvä. Ei ollut enää. Sitten tuo pöytäkirja on torstaina tarkastettavissa, ja valtuuston kokous on päättynyt. Kiitos.